Tule tänne näin! Kato mitä täällä on! Kato! Oh. Noniin, tule tänne näin! Kato! Nyt jäät. Nyt alkoi voimat. Moi toista. Höpö. Kato mikä tässä on. Nala. Kato. Kato. Eipä kauheasti kiinni. Nyt sä oot ihan väsynyt. Hei, mene. Hei. Se on ihan väsynyt. Häntä vaan heiluu. No. Mamman syli. Nyt se mamman syliin. Nyt alkoi väsyä vaan. Kuulit sä? Ai vielä jaksaa leikkiä. No nyt jaksa. Aha. Näin, kato. Hei, pidä sitä mustikkaa siinä. Mä haluan ottaa kuvan tosta tilanteesta.